perhokalastajien ohjehan on vähän semmoinen, että miten tutkitaan, että mitä kalaa syö, niin että ota pieni musta perho ja pyydystä sillä yksi kalaa. Ja sitten avaa se kalan maha ja katso mitä se on syönyt. Ja sen jälkeen voit valita perhon sen mukaan. Katsos, kun me oltiin Esun kanssa Oulankajoella, oltiin ensimmäisen kerran porukoissa ja enhän minä ollut silloin perhon kalastanut, mutta sitten Esu toi Honkkarista, se osti jonkun perholajitelman. No silloin ei ollut käärinyt mitään ja me oltiin oltu siellä Oulankajoella Jaskan kanssa vuosia. Melottu ne samat kosket ja kaikki. Ja sitten me niin kuin ajattelin, että voiko tällaisella tosiaan saada kalaa. Kaloja, että voisiko tehdä mikään tarttua tähän. Ja heitin sitten ja se tuntui hienoltakin, että siis siinä on jonkinlaista gloriaa siinäkin perhon kalastuksessa. Että se on niin kuin englantilaiset lordit tietenkin perhon kalastaa. Ja niin. Niin sitten kun niissä uusissa kahluuhousuissa ja sillä vavalla siinä Oulankajoen ensimmäisessä koskessa kalasti ja heitti ja kuinka ollakaan, niin sieltä semmoinen sormen mittainen harjus tarttui siihen perhoon, niin minusta se oli melkoinen ihme. Illalla on tarkoitus lähteä sinne, se kala pyydetään, että joskus se tulisi se kala, sitä ei voi ottaa, eikä sitä väkisin sieltä saa. Mulle tulee se mieleen, että me oltiin tuolla Jimpalla Esan ja Iskin kanssa sitomassa ja siellä tehtiin Black Gnat perhoja. Ne on semmoisia hyvin pieniä, niin kuin semmoista jotain mäkäräistä tai hyvin pientä vesiperhosta jäljellä. Ja siihen tarvitaan hyvin pikkuinen koukku. Tämmönen. Tähän laitetaan tähän sitova pihtiin näin. Nämä on kaikenlaisia tarvikkeita. Tässä on lakkaa, koukkuja. Tässä on semmoisia jätesulkia, kun on tehty tällä lailla. Tämän vehkeen nimi on spigotti tämän. Ja tätä sanotaan koukun pohjustamiseksi tätä. Tai kai sillä on muitakin nimiä, mutta minä sanon, että se on pohjustamista. Mulla on tämmöiset kirurgin sakset, mitkä on aika mukavat tässä. Tämmönen penkkihän on hyvä sille, että siihen on sitten hyvä siinä on sitten hyvä sitoa, kun siinä on näitä kaikkia roikkeita. Se, että sitten mitä jäljitellään. Ne tulee sieltä siihen pinnalle, niin kuoriutuu sinne pinnalle ja lähtee lentoon ne hyönteiset. Otus, mikä on ollut 3 vuotta siellä veen pohjalla mönkinyt ja syönyt, niin sit se kerran tulee siihen pinnalle ja siitä tulee ihan erilainen otus ja se lähtee lentämään tällä lailla. Ne on semmoisia hauskoja ajatella. Nyt otetaan tätä duppinkia. Tässä on ja erilaisia tyyliä, mutta minä teen näin, että minä teen tämmöisen lenkin tänne näin.
Sitten mulla on tämmönen instrumentti tuolle. Et se on niinku siihen jää tämmönen välikkö tuohon. No tää on nyt tuossa välissä. Toi karva. Minä nyt lähden tästä pyörittämään näin, niin se kiertyy siihen. On myöskin sillä, että voi laittaa niinku yhteen lankaan sitä vahaa ja sitten pyöritellä sen siihen yhteen lankaan. Ja se on varmasti yleisempi tapa. Tällä lailla näin niin saadaan karvanen hyönteisen keho sitten etupuolelle myös. Nyt tolle pitäisi saada siis semmonen häkilä. Sitä sanotaan laskuvarjohäkiläksi, kun se laitetaan tuohon. Kukon niskan tämmönen siikanen. Tämmönen näin. Ja sitten tätä lähdetään tälleen varovasti käärimään tänne. Kun se hyönteinen on siinä pinnalla, niin näyttää semmoisilta, että se jalat tököttelee siinä. Siellä tulee joku ikään kuin toisesta ulottuvuudesta. Se on tapahtuma-horisontti, se pinta. Sieltä näe sen niin kuin alle. Ja sitten sieltä tulee joku tällä lailla ja niin kuin ottaa. Nyt jos ongit sellainen, että sulla on veden alla joku tällainen mato tai joku, niin se niin kuin, tietysti se niin kuin nykäiset joku siellä on. Mutta tässä niin kuin se ikään kuin se tulee niin kuin tähän maailmaan tavallaan sieltä siihen, niin kuin siihen pinnalle. Nyt tätä voisi sanoa melkein valmis, mutta nyt tää vielä pitää katkaista tää siipi sopivan mittaiseksi. Ja minä sanoisin, että se on esimerkiksi noin. Tässä hyvin tarkkaan laittaa vielä lakkaa tuonne noin. Nyt on riskinä, että sotkeutuu toi hyvä häkilä tuosta, mutta joo. Okei. Minä luulen, että tällä perholla me nyt yritetään sitten illalla saada sitä mikä se nyt olikaan, sormaansa. Perhokalastajan niin asustehan on tämmönen perholiivi. Siellä on taskuissa just ne tavarat, mitä just se perhokalastaja tarvii ja on tottunut käyttämään. Sitten ne on aina siellä just siinä taskussa, missä se on ne tottunut pitämään. Taiteilijan tekemä perhokotelo tässä. Tämä on uniikki, arvokas kappale. Ja täällä on sitten näitä perhoja. Ja toinenhan on se välinen vetoisuus, että kun on vapaa maksaa 1 000 euroa ja Kela maksaa toisen 1 000 euroa. Ja tietysti ne on hirveän hyviä. Hardy on englantilainen. Mutta sitten taas ihan yhtä hyviä japanilaisia semmoisia, mitkä on niinku jäljitelty, niitä saa siitä 100:lla. Ja vapaa siis se, millä minä heitän ja mistä minä tykkään eniten, on Lidlistä ostettu hyvin halpa. Se ei maksanut paljon mitään ja se vapaa on hirveän hyvä. Mutta sitten Kela on taas niin kuin hiukan kalliimpi. Maksuiko se nyt jotain vähän alta 100, kun se olisi maksanut. Mä uskoisin, että jos se on oikein sidoksissa niihin välineisiin että kuin kalliita ne on tai kuin hienoja ne on. Jos on oikein kovasti sidoksissa niihin välineisiin, sitten unohtuu helposti se kalastus. Se on vähän, ihminen on tietysti semmoinen harrakka, että se ostaa kaikkea kallista, minkä se vaan voi ostaa, mutta ei se sitä sen iloisemmaksi tuu. Eikä se, kaipa se on siinä
kuitenkin silleen, että kun se, nyt kun käärit semmoisen perhon ja onnistut siis itse käärit jostain halvoista aineksista sen perhon ja sitten koet sen ihmeen, että siihen joku kala tarttuu, niin se on nautinto. Iloinen yllätys, sanoisin näin. Sanotaan, että ei saa hävittää tuota reikää tuossa, että pitää sen verran taakse sitoa. Nyt minä sidoin kuitenkin, en jättänyt tarpeeksi tuohon eteen tilaa, niin minä käytän tuommoista pikkusen niin tuommoista kepulikonstia, eli laitan tuommoisen. Ja nyt tälle sidotaan pää. Että ne on hyvin tarkkoja, että miten et ei saa tehdä mitään niin kuin väärin. Mutta kun jos semmoinen perokalastaja, niin joutuu tekemään väärin, kun ei osaa tehdä oikein. Mutta kuitenkin se oleellinen asia on, että kun itse sitoo perhon ja sitten sillä saa kalan, niin se on mukava juttu. Oisko? On se. Kato ja tylsät sakset. Noin. Näin. Noin, nyt se on puhas lakastasi. Nyt meillä on kolme perhoa ja kun uutiset tulee ja niin meillä saattaa olla mahdollisuuksia saada sorva kalaa sieltä. Mutta se on taas, että se niin kun annetaan, sitä ei oteta. Sitä mennään pyytämään. En tiedä keneltä, joltakulta. Tähän tulee semmonen, minä teen tämmösen, jota sanotaan kirurgin solmuksi. Kun liitetään kaksi tämmöstä. Se pitäisi olla niin kuin mahdollisimman ohut toi kun on pieni perho, niin sitten pitäisi olla ohut myöskin tuo. Sitä kastellaan tällä syljällä tuo, niin siitä tulee tommonen siisti solmu. Noin. Ja peruke. Ja nyt pitää ottaa uusi perho, koska äsken se jäi tuonne tuuliselle puolelle. Se sidottu perho. Otetaan tästä hienosta, kauniista rasiasta toinen tommonen black knot. Solmu. Näin. Ja tähän minä teen tämmösen isän opettaman solmun aina tämmösen. Tuo ylimääräinen tuosta. Noin. Ja nyt laitan taas sitä ainetta tähän vähäsen. Sitä kellunta-ainetta. Noin. Tai se on semmoista, että se ei niinku sitten niin kastu. Sitten tälle vähän puhallellaan, että se näyttäisi niinku hyönteiseltä. Ja sitten ei kun heittämään.
että illalla useasti kun aurinko laskee, niin siinä vaiheessa alkaa vesiperhosia ja päivänkorentoja kuoriutua. Ja se on hyvin mielenkiintoista katsoa, kun ne kuoriutuu. Niitä on monen kokoisia, isoja ja pieniä. Ja useasti käy ihan niin, että ei kalasta ollenkaan, vaan katsoa, kun ne kuoriutuu ne perhoset. Ja että ei. Sitten joskus taas tuntuu, että se pelkkä heittäminen on mukavaa. Ei, niin kuin vaikka siellä ei olisi yhtään mitään minkäänlaista perhoa tai mitään syöttiä, niin ainoastaan se, että se niin kuin heität sillä vavalla. Se on semmoista, siinä on rytmi siinä heittämisessä ja se tuntuu hirveän mukavalta, kun se onnistuu sillä lailla, että se menee, se pysyy se siima kauan ilmassa ja sitten sä saat justiinsa siihen sen putoamaan, mihin haluat. No niin, täällä on nyt kala. Katsotaan, saadaanko me se ylös. Siellä joku kala sieltä tulee. No niin, sehän on särki. No. Äläpäs nyt särki. Semmonen särki tuli nyt sillä perholla, mikä käärittiin tuossa. Särkihän on hieno kala. Noin, lasketaan särki takaisin uimaan. Sinne otetaan tuo koukku pois ja puljautetaan tuonne se. Noin, sinne se lähtee. Saatiin kalaa. Katsotaan, saadaanko toinen kala. Ja tää on nyt sitten se. Nyt tätä pitää vähän huuhtoa tätä perhoa tuossa veessä, kun se on särki söi sitä, niin se on vähän niinku tommonen limaa. Särkihän on ihan yhtä arvokas kala kuin mikä muu hyvä. Ne saa niitä lohia ja kaikkia ja se on niinku hienoa, mutta särkihän on mukava kala ihan ja kaunis. Minä kuivaan tätä perhoa nyt tuossa hihassa vähän se. Ja puhaltelen tätä tällainen, että se pörhistyy taas ne Mehän taidettiin saada aikaa hyvää perho. Sillä on jo heti näin sävensä. Puhuin tästä, että kuin se saadaan se kala ja sitten katsotaan sen mahasta, että mitä se on syönyt. Ja sitten sen mukaan valita se perho. Niin Oulankajoella me Esun kanssa just se sillain koettiin se hyvin, kun Esuko se sai harjuksen. Ja se sitten avasi sen maan ja sitten se sanoi, että täällä on ihan selvästi niin muurahaisia täällä sen mahassa. No sitten minä sanoin, että varmaan siinä pitäisi olla sitten siinä perhossa jotain punaista ja mustaa. Ja sitten etittiin semmoiset, sieltä löytyi semmoiset perhot, missä oli punaista ja mustaa, niin eikö perkele, niin niitähän rupesi tulemaan niitä harjuksia sitten todella. Että siis se konkreettinen, tai siis se havainto, että se ei ole arvuutuspeliä, vaan voi ihan oikeasti ajatella, tutkia ja se sitten toimii. Tää on
niin kuin tyyliltään tää on verkkasempaa. Eli tää on semmoista, että sitä ei niin kuin sillä lailla hätäilemällä voi tehdä. Vaikka kyllä se aika melkoista vauhtia pistää, jos huomaa, että on niin semmoinen iso tuikkia, että siellä on iso kala, niin sitten jo kiireesti pitää saada sinne se perho. Että se aiheuttaa semmoista hämmennystä, vaikka ei pitäisi. Laitetaan tämä päivänkorintojärjestelmä. Kyllä tähänkin kala tarttuu, jos se vaan kohdalle sattuu. Uskoisin näin. Joella on jossain sitten kun kahluu housut jalassa ja on niin kuin myötävyöä myötä siellä virtaavassa vesi ja sitten askartelee nämä samat asiat, niin se joskus vaatii vähän semmoista jonglöörin meininkiä. Noin, nyt sitten on. Niin, musta tämä näyttää aika mukavaa. Jos olisin kala, niin minä kyllä ottaisin tähän nierelläni. Se on pinnan alla. Kato. No nyt siellä on kala, kato. Tää kyllä nätisti kelluu tää perho. Siis eli tähänkin perhoon, nyt tähän toiseen mikä saatiin, niin siihen kala ottaa. Mikähän sieltä tulee? Särkikö tulee vai mikä? No särkihän se sieltä tuli. No, särki. Särki. Se menee sillä, että noin. Eli ihan nätti särki, eikö oo? Lasketaan, ettei kiusata tätä eliöparkaa, niin lasketaan se tonne takaisin. Noin. Sinne meni. Eli kyllä, tällä päivänkorennollakin saa kaloja. Ja kun siihen ottaa särki, niin silloin siihen ottaa mikä hyvänsä muu harjus tai taimen, tai kun ne syö ihan samoja ruokia. Ja kun se särjen pettää, niin kyllä se sitten pettää muut. Mikä se on siinä se, että kun se lapsi jotain saapi, että mikä se on se riemu, niin se on se ihme, että sieltä joku tulee. Juhani Ahohan kirjoittaa siinä se ensimmäinen onkeni siinä, että kun se on merkittävää, kun se pikkupoika saa ensimmäisen kerran tuoda kotiin jotain ihan tarpeellista, niin kuin kaloja.